siinä on kaunis ja mahtava Kuusankoski tai pieni osa siitä Kouvolaan päin menossa. Ja ajattelin tuossa sellaistakin, että kun nyt taas kesälomat mennyt tältä vuodelta, niin sikaritestiä tarvii tehdä koko aika kuitenkin, niin ajan säästämiseksihän sitä voisi täällä työmaan puolellakin tehdä. Siinä on nyt Rasia Vartakas Club sikareita. Tietysti näitähän on jo vähän maistettukin. Ei ole muuten mitään pahan hintaisia. 12,50, 20 kappale. Otetaan siitä sitten yksi ja testataan se. Ihan hyvän näköinen pötkö. Tää on ihan maukasta. Mukavan mieto, mutta silti semmonen maistuva. Mitäs tässä nyt sit sanoiskaan? No sen verran ainakin voisi sanoa, että jos vähän avaisi ikkuna, niin ei tukeutuisi. No, tästä nyt ei oikein muuta vielä voi sanoa kuin kehua, mutta katsotaan tovin päästä, että mihinkä se siitä sitten muuttuu. Tässä vaiheessa, jos luotas pieni katsaus ennen kuin sikari loppuu kokonaan, niin näihin sikareihin, mitä täällä on vielä jäljellä, ja tähän pakkaukseen, niin tämä on aika viimeisen päälle. Paketti on tosi hyvän näköinen. Ainut mikä tässä on huono, niin nämä varoitustarrat, nähän pilaa tämän visuaalisen ilmeen tyystin. Mutta tämä on tosi huoliteltu. Täällä on hienon näköinen kuva. Tekstiä espanjan kielellä ja siitä ei saa kyllä mitään tolkkua ainakaan meikäläinen. Tääkin on jopa tää kansi, tai tää siis, mikä nyt sisäkansi onkaan, niin tää on kans hieno, kun tässä on Vartakaksen logo ja se on vielä tälleen hienosta. Sisältä löytyy tosi nätti täysrivi. Oikein kivan näköisiä sikareita. Vähän on tollaista pientä ryppyä havaittavissa, joka ei tietenkään mitään haittaa. Oikeastaan se on ihan kivan näköä, vaikka nämä on koneella käärittyjä, niin nämä jotenkin näyttää tämmöisiltä käsin tehdyiltä, kun on vähän ton näköisiä. Kyllä minä annan tästä ulkonäöstäkin arvosanaksi jo ihan helposti kuin ysin. Nämä on mun mieleen. Tämä on hyvin asiallinen sikari. Joskus on helppo sanoa sikarista tarkalleen, miltä se maistuu. Joskus taas se maistuu ihan selvästi joltain, mutta ei oikein osaa sanoa miltä. Ja tää on nyt semmonen, että maku on kyllä kohdallaan, jos on hyvä. Mutta en osaa nyt tarkkaan sanoa. Jotenkin ihan päällimmäisenä mulla tuli mieleen, että ihan kuin jotakin pommakkiin joista. Tai siis semmonen tietynlainen vivahde. Ja vähän ehkä tummaa rommia myös. Mutta semmonen pieni hedelmäisyys on niinku tässä päällimmäiseen. Mutta tosi hyvä. Tosi hyvä sikaria. Portugalista ostettu 12,50, noin 20 kappaletta, niin siihen hintaan toi on hyvin edullinen mun mielestä. Laatu ja maku nähen, että kyllä näitä voi suositella helposti kelle tahansa. Tää ei ole hirveän voimakas, mutta silti tää on aika roteva. Ja ainakin miten me ostin kaupasta tuoreeltaan näitä, niin silloin nää oli erittäin hyviä polttokelpoisia. Mutta aavistuksen kitkeräksi meni jossain kohtaa. Nyt nää on ollut humidorissa pitkän aikaa, niin maku on ihan kohdalla. Ei ole mitään valittamista. Niin arvosanaksi tälle on nyt ihan suhteellisen helppo antaa 9,5. On se 9,5, joo. Nyt tietenkin pitää huomioida se, että tämähän on nimenomaan näiden pikkusikarien sarjas, ettei tätä nyt aleta vertaamaan mihinkään kympin oikeeseen sikariin, vaan niin kuin, tai no oikeita nääkin on, mutta siis pikkusikareista ehdottomasti paras oikeastaan, mitä on polttanut. Tää on esimerkiksi, maan kuuluu Kohiba-klubia, joka on ihan vastaavan kokonen, niin siihen verrattuna on paljon parempi ja pehmosempi, että vaikka ei ole niin kallis, niin ei se hinta aina ratkaise.
Minä suosittelen tätä ja 9,5 pistettä, se on korkein pistemäärä varmasti, mitä minä olen antanut pikkusikarille koskaan. Tai en ole varmaan niitä vanhempia, onko niitä edes julkaistu niitä videoita, mutta silloin jos olen antanut enemmän kuin 9,5, niin minä olen ainakin ihan kännis silloin. Että tämä on nyt ihan oikeasti hyvä sikari, minä suosittelen sulle.